niin, terve vaankaan, mutta täällä on MMO-meeting. Täällä me ollaan tää on tää meidän firman edustusauto, kuule Opel Astma. Ja täällä on meidän firman toimitusjohtaja täällä paikalla. Hyvää iltaa. Näin. Laita se tohon noin, niin näkyy hyvä. Ensimmäinen tämmönen videojutsku. Saatte vähän tietää, mitä täällä tapahtuu, vai tapahtuuko siellä oikeastaan yhtään mitään tuolla firman sisällä? Sekin voi olla ihan hyvin mahdollista. Me vaan valehdellaan teille oikeasti. Mä oon tosiaan MMO Recordsin toimitusjohtaja Bullis, artisti nimeltäni, oikealta nimeltä Ville Emeli Roiha. Joillekin tuttu, joillekin ei. Luottika naiseen. Niin. Ja hän on Teo Karvonen, DJ Teog, ja tekee firmassa jotain. Niin, jotain mä siellä sählään. Ja ensimmäinen tosiaan ulkopuolinen jäsen, ja nyt Montsino tyyppejä nyt. Kaikki mukaan lukee. Hyvä, kun meidän toimitusjohtaja sitä edes tiedä, mitä jengiä täällä on sisällä. Mutta meitä on 5 kappaletta tällä hetkellä. Tuossa on minä, sitten on Teo, sitten on tää meidän UTJ, Nudeode, toinen perustajajäsen. Sitten on tällainen yksi henkilö, joka ei ilmeisesti, kun haluu ilmeisesti. Niin. On manageri, ei paljasta nimeä vielä tässä vaiheessa, on meidän iso sainaus. Ja sit meillä on tosiaan yksi Matias H. Kauniaisista, hän on pelkästään tuottaja. Matias H. nimellä löytyy SoundCloudista. En mä tiedä, ehkä varmaan isoin semmonen spekulaatio tässä firmajutussa on, että mikä on ollut ehkä eniten esillä, niin okei, näitä samoja sanoja. Ilmeisesti on tosiaan nyt se nää tulevat bileet, mitä ehkä joskus järkätään vai järkätäänkö niitä ollenkaan vai en tiedä. Se on ehkä se ainoa asia, mikä on ollut esillä tässä eniten. Ja en mä osaa siitä itekään sanoa mitään, en mä tiedä tietääks Roihakaan. No se on tällainen johtoportaan juttu vielä tässä vaiheessa. Se on sellainen tavoite. Et ei ole vielä oikeastaan suunniteltu tätä mitenkään tarkkaa, kun tämä meidän toinen perustajajäsen vastaa puhelimeen noin kerran viikossa. Tosin nyt mä just laitoin viestiä sille, se vastasi mulle WhatsAppissa, kelas sitä. Wow. Ekaa kertaa viikossa, tohon. Ode, joka vastaa kerran viikossa, nyt sillä taitaa olla ihan viesti päällä. Meidän pitäisi tosiaan tehdä se varsinainen haastattelu, tää on tämmönen videotervehdys ehkä. Pitää sitten jossain vaiheessa tehdä ihan kysymykset ja jos se Odenkin saisi joskus kiinni, niin me sitten tehtäisiin se haastattelu kans ihan kunnolla ja käytäisiin vähän enemmän, mikä tää juttu oikein on ja silleen niin selvii teillekin vähän enemmän. Mutta tää oli tämmönen hassun hauska videotervehdys ja on vaan ollut tommosia tekstipäivityksiä Facebookiin, niin nyt vähän näkee, että minkä näköistä jengiä täällä on. Näette ton meidän toimitusjohtaja ja meikäläisen. Joo kyllä, eli tosiaan ollaan tekemässä myöhemmin sellainen varsinainen haastatteluvideo, jossa me kerrotaan vähän enemmän meidän toiminnasta ja ei siinä mitään, se tulee toivon mukaan ensi viikolla. Jep. Onks näin? Joo. Teo varmaan sit saa editoitua tän ja sen. Joo, mä yritän laittaa tätä heti, tossa ei kestä kauan, niin mä laitan tätä heti tulille koneelle ja sit varmaan tässä loppuviikosta. Eli no nyt on tiistai, niin kyllä tää nyt voi varmaan viimeistään perjantaina nähtävissä. MMO Recordsin, mä en sano Facebook-sivulla, mutta siis YouTube-kanavalla. Mä en muista sen kanavan nimen, mutta jotain kun lähestytätte MMO Records tai meidän YouTube vastaava ei muista kanavan Mä oon Twitter vastaava, mä muistan just, jos en muista kyllä sitäkään. Mutta no. MMO Records, kun te laitatte sinne YouTubeen, niin ei siellä ole kyllä mitään videoita eikä oikeastaan päivitetty sitä kanavaakaan vielä. Mutta nyt kun mä laitan tätä videoa, niin mä vähän sit laitan sitä, päivitän sitä tietoa. Että toi Roihan nyt hoitaa ton Facebookin lähinnä ja joo, niin se on mun alaa. Ode osaa kirjoittaa, niin sen takia se ei tee sitä. Niin, että Ode tekee sitä, mikä se osaa parhaiten, eli nukkuu ja olla vastaamatta yhteydenottoja. Näin se on. Tää oli tämmönen lyhyt videotervehdys. Täällä on kuule toimitusjohtaja ja meikäläinen Teo Gu, niin kuin te jotkut sanotte, vaikka se on ihan vaan Teo. Niin tämmönen snadi videotervehdys. Ja nähdään sitten, perjantaina tulee taas uusi miksi, niin nähdään ainakin mun puolesta sen parissa sitten. Joo, ja tähän loppuun lähdetään vielä meidän innokkaammalle fanille Kevin Söderlingille terveistä. Moi Kevin, nähdään viikonloppuna. Noniin, se on Moro.
vitun roiha. Oikeesti mä en lähtenyt minnekään, mutta mä seuraa sua jätkä. Joo, mä oikeesti stalkkaan tätä meidän firman toimitusjohtajaa. Pakko nähdä missä menee. Siellä se menee meidän firman edustusautolla. Joten ei tässä mitään, hei. Kiva, että katsoit videon ja näin poispäin. Nähdään ensi videossa tai uudessa miksissä. Mä jään seuraamaan roihaa.